Jo lapsena lennokeista innostunut Olavi Lumes halusi tehdä lennokkiharrastuksen aloittamisen helpommaksi. Näin syntyi vuonna 1972 patentoitu perussiipi. Perussiipi on kestävä solumuovinen siipiaihio ja se helpotti lennokkien rakentamista. Niitä on valmistettu jo yli 300 000 kappaletta kolmen sukupolven käyttöön. Näin syntyy Lumeksen suunnittelema eka alkeislennokki, joka on yksi perussiipeä käyttävistä lennokkimalleista. Lennokit ovat opettaneet tuhansia suomalaisnuoria lukemaan mallipiirustuksia, käsittelemään työkaluja ja seuraamaan ilmavirtoja luonnossa. Vuonna 2014 Olavi Lumekselle myönnettiin lentokapteenin arvo toiminnasta suomalaisen ilmailutoiminnan ja nuorison hyväksi.